No niin, ei sitten pahempaan paikkaan voisi pientä vahinkoa tulla tuolla liikkeellä ja nyt on tosi tasoista. Ja onko siellä Röömanni, joka on nousemassa ykköspaikalle? Ajautuu leveästi Aatrakoski, Kuittaa nousee kärkipaikalle ja näin kakkospaikalle. Kakkospaikalla ei ole Röömanni, vaan siellä on Koske Petro, Röömanni kolmantena. Lampinen nelospaikalla, vitospaikalla Laakko, kutospaikalla Peltola, sen jälkeen Hasenius ja Jakonoski. Onko kaikki mukana? Kyllä nämä kaksi armotonta ratakierrosta on jäljellä. Ja Aatrakoski pitää tärkeää. Ja kaksi pystyy Mateen jatkamaan. Maanentusten Peltola jatkaa ja ajautuu tuonne kentän laitaan näin on laulettu. Meneekö toinen kierros vielä Aatrakosken nimi? Vahvasti näyttää, tai oikeastaan hyvästi näyttää siltä. Koski pitää kakkospaikkaa Röömanni kolmantena. Aatrakoski, Koski ja nyt jää Röömanni hieman paketissa. Eli nyt käydään kovaa taistelua Pullassa, käydään Postissa. Lampinen on myöskin mukana mustavalkoinen lyttökilpailu. Eikä mennä tuohon suuntaan, kolmospaikalla Röömanni. Ja nyt lähtee Röömanni haastamaan siellä kärkikastikkoa yrittämään kiinni. Vaan saako Aatrakoski kärjessä, Koski kakkosena, Röömanni kolmantena, Lampinen nelospaikalla. Ja näin tullaan ruutulipulle. Ja näin sieltä on voitto tulossa Kokemäen suuntaan vai onko? Ja näin Hoppeen vaihtuu Kullaksi ja nyt se olkoon Aatrakoskelle. Kokemäkelä